käsitellään täällä tosiaan Suomessa sijaitsevia näitä Unescon maailmanperintökohteita ja meillähän on yhteensä 7. Ja niistä 6 on tämmöisiä kulttuuriperintökohteita ja 1 on sitten luonnonperinnökohde eli toi Merenkurkun saaristo Vaasan seudulla. No, ensimmäisenä listalle Suomesta on päässyt Vanha Rauma ja sitten Suomenlinna itse asiassa samassa kokouksessa vuonna 1991. Sitten on Petäjäveden vanha kirkko, Veeralan tämä tehdasalue ja sitten on Sammanlahdenmäen pronssikautinen hautaröykkiöalue ja sitten on Struven ketju eli tämä kolmiomittausketju, jolla maapallon muotoa aikoinaan saatiin ensimmäisenä mitattua tarkasti. Se tarkoittaa sitä, että nämä kohteet on jo niin kuin kansallisella tasolla koettu tämmöisiksi arvokkaiksi suojelemisen arvosiksi. Ja erityisesti just niin kuin tuleville polville säilytettäviksi, mutta se Unescon maailmanperintöstatus antaa siihen sen kansainvälisen ulottuvuuden. Eli nämä on niin kuin ihan koko maailman mittakaavassa arvokasta ihmisten perintöä, jota sit niin kuin arvotetaan samalla tavalla kuin Egyptin pyramideja esimerkiksi. Taustametelistä päätellen voisi kuvitella, että Kannaksella on alkanut juuri suurhyökkäys, mutta kaiketi tuo on nykyistä musiikkia. Tämä taustalla näkyvä rakennus, se on siis tuo kenraali Raappanan joukkojen minulle aikanaan lahjaksi, syntymäpäivän lahjaksi 1942, silloin kun minä täytin 75 vuotta, niin tuo maja rakennettiin sinne Itä-Karjalaan. Lieksajärven rannalle. Ja sitten kun vihollinen aloitti suurhyökkäyksen 44 kesällä Kannaksella, minä sanoin kenraali Raappanalle ja hänen miehelleen, että tuo maja täytyy purkaa ja tuoda hirret tänne Kanta-Suomeen. Tai jos tuota ei ehditä tehdä, niin se täytyy tuhota. Minä en halunnut, että se jää vihollisen haltuun. Ja miehet ehtivät sen purkaa silloin kesällä 44. Sitten se tuotiin. Hirret olivat varastossa jossakin Joensuun lähellä. Ja sitten keväällä 1945 minä aloin etsiskellä tai annoin adjutanteille määräyksen, että etsitään paikka, mihin tämä maja voidaan uudelleen pystyttää. Ja noin löytyi sitten Lopelta, Puneljajärven rannalta tämä kaunis somerikkoniemi, mihin maja voitiin myöskin rantasauna pystyttää uudelleen. Tampereen suunnasta, jos tullaan kohti Hämeenlinnaa moottoritietä, käännytään Riihimäeltä oikealle Forssan suuntaan, ajetaan Lopen kirkonkylän ohi ja noin 15 kilometriä kirkonkylän jälkeen tulee tienviitta Pilpala ja siellä on sitten jo kyltti, missä kerrotaan Marskin maja. Ja sieltä saa Majuri Grönvallin sekoitusta, eli sitä alkuperäistä ryypyä. Tuossahan niin sanotussa Marskin ryypyssä siitä puuttuu yksi tärkeä ainesosa. Siinä ei ole mukana akvaviittia, mutta majan herroilla on tuo oikea resepti hallussaan ja he tekevät sen alkuperäisen reseptin mukaisesti ja voin vakuuttaa, että se on hyvä. Tervetuloa maistamaan. No nyt on tulossa selkeästi Välimeren risteilyt, Karibian risteilyt myös meille suomalaisille suurena tuotteena. Muualla maailmassahan ne on olleet jo todella kysyttyä monta vuotta, mutta nyt me suomalaisetkin selkeästi olemme oppineet risteilemään muilla kuin Ruotsin laivoilla. Ja onhan täällä myöskin näitä laivoja rakennettu, että sillä lailla ne on meille jo tuttuja. Sekä myös jokiristeilyt tulevat kasvattamaan suosiotaan tulevina vuosina, näin luulemme, koska jokiristeily tarjoaa taas sitten jo uuden kokemuksen heille, jotka ovat nämä valtamerilaivaristeilyt käyneet kokemassa, sekä myöskin suuren määrän vanhaa eurooppalaista historiaa. Ja jokiristeilyreittejähän löytyy sitten ihan tuolta Aasiaa, Intiaa, Venäjää myöden. Eli monia mielenkiintoisia reittejä myös sillä saralla.
sanotaan, että me ollaan valittu talomallit suomalaiseen makuun, eli löytyy pienempää taloa ja siitä sitten isompaan taloon. Pyritään siihen, että löytyy jokaiselle niin kuin, jokaisen makuun löydä tästä taloa ja myöskin tehdään sitten tilauspohjalla myöskin. Tämä on tämmöinen Huahing Saamin puoliväli, mikä on tämmöinen erittäin suosittu alue, missä on kuninkaan palatsi esimerkiksi sijaitsee. Siellä on, on taimaalaistenkin suosittu alue. Sillä hinnat on pikkusen korkeammat meillä kuin tuolla Pattajalla ja muualla, mutta tämä on tosiaan suosittu alue. Tämä 76 neliöinen talo, Aino talomalli meillä lähtee himpun alle 100 000, just tarkistin tämän päivän kurssin mukaan, niin 97 000 on sen hinta. Ja tämä menee sitten 160 000 tämä iso. Että ei mitenkään paha hinta siellä taloihin. No sanotaan, että kyllähän se ikäluokka on ja tämmöistä rupeaa olemaan niin kuin yli 60 porukkaa, mikä sillä enemmäkseen, mutta kyllä nuoriakin jonkun verran tietenkin on. Eläkeläiset tietenkin, mitkä haluaa viettää lepposaa eläkepäivää ja myöskin nauttia, sanotaan siitä rahasta, siellä saa palveluja paljon enemmän ja edullisemmin mitä monessa muussa paikassa. Pienellä rahalla. Auto ja kesäkauppa Kesälahdella. Meitä ihan pyydettiin tänne tulemaan, kun mehän oltiin Paluumuuttajat-sarjassa tuossa syksyllä Ylellä, niin ja siellä tämä kauppa-auto myös näkyi, niin pyysivät sitten tulemaan kauppa-autolla messuille. Se kiertää Keski-Karjalan alueella, eli Kiteen, Kesälahti, Rääkkylä ja Tohmajärvi, viitenä päivänä viikossa talvella ja kesällä kuutena päivänä. Se on 150-200 kilometriä päivässä. Ja joka päivä on eri reitti. Ja dieseliä kuluu paljon. Et sen takia itse asiassa nyt syksyllä Saksasta tuotiin semmoinen Euroopan mallinen pienempi kauppa-auto. Niin siinä dieselin kulutus puolittuu ja tavarat mahtuu silti hyvin kyytiin.